Tehdään tämmönen Lidlin harjaton akkurälläkkä unboxing video. Näitä täytyisi varmaan ostaa 2, että on toinen millä avata. Mutta kun ei löytynyt oikeanlaista työkalua, niin avataan sitten vääränlaisella. Ei tainnut olla nailania. Kukkuu! No siellähän ei ole oikeastaan mitään. No, siellä kone. Katsotaan, laitetaan akku kiinni, katsotaan käykö se. Miten tämmönen toimii? Missä on liipasi? Mitä helvettiä? Antakaa mun käyttää mun rällekkää. Anteeksi nyt, mutta mitä mä en ymmärrä? Akku on täys. Joo. On varmasti elämäni ensimmäinen kerta, kun joutuu lukemaan käyttöohjeet ennen kuin saa rälläkän pyörimään. Oi hevosen helvetti. Katsotaan, opinko mä mitään. Täällä oli ihan tämmönen kyltti, että joku muukin varmaan ihmetteli, että miten tää lähtee käyntiin. Lukko plus 2 kertaa tuo, niin sitten pitäisi lähteä. Näin muuten mukavasti epätasapainossa tuo laittaa. Joo. Oli muuten lukko kiinni. Olisiko ollut löysällä ennen kuin pyöräytin tulille, koska joutui kyllä aikamoisia työkaluja käyttää, että sai irti. No niin. Monihan ei tämmöistä ole koskaan nähnytkään. Mutta tämmönenhän siis tulee tänne näin ja sitten se estää sen, että tuo laikka kun se hajoaa, niin se ei ole sun pään sisällä. Mutta sitten kun tämmönen tehdään semmoiseksi, että se on aivan liian hankala käyttää, niin mitä luulette, mikä on se todennäköisyys, on joka tapauksessa muutenkin kaikilla sillä rostukassa, kun on härveli, niin kauankohan se näissäkään pysyy paikalla. Et jos sitä turvallisuutta yhtään niin miettisi, niin sen pitäisi olla käytettävää. Hei hei! No ja sitten maailman epätasapainoisin kiekko siihen ja sitten ei muuta kuin räjäyttää sen silmille. Juh. Kyllähän tänne on aasialainen pikkutyttö jotain rasvaakin räplännyt. Kun katsoo hammastusta tuosta vähän tarkemmin, niin No, tuohon hintaan saa mitä tuohon hintaan saa. No niin, kyllähän se alkaa pikkuhiljaa menee tajuntaan, että testataan nuo kulmahiemokonaista nuo kuolleen miehen kykkimet, niin eikö se nyt ole kuitenkin viimeisen 20 vuotta ollut joku juttu?